No niin, sieltä sitten. Paljon tässä nyt matkaa. Alle satasessa ollaan taas, eli 5-6. 5-6 päälle. Helppo tsippi, mut hetkinen. Mä näytän varmaan päälle 5-4 kuitenkin. Joo. Olisiko se 5-6 ollut parempi? Ei, kun mennään nyt 5-4. No niin, siitä sitten pallon taakse rauhassa. Sieltä rauhallinen swingi lipulle, vähän kovempaa. Sitten liian kovaa. Tuo oli tosi paljon liian kovaa. Maailman lapa suoraan. Hetkinen. 70 metriä. Kunnon grippi. Rennosti vaan saman tien siitä. Lipulle katse. Ei katse, kun katse palloa. Katse palloa, paino eteen. Eteen lapa auki vai kiinni. Pallo keskellä. Pallo keskellä. Pottu sanoi, että pallo keskellä, niin sitten laitetaan pallo keskellä. Ja siitä sitten semmoinen leikkaava hyvä lyönti. Palloa alaspäin. Muistat katsoa palloa. Visualisoit sen. Nyt visualisoit sen sinne lipulla. Ja sitten lapakin. Ei. Jos mä lyön tästä kylkkärin, niin se on tuolla autossa. Saman tien moottori vielä. Varaus. Otetaan taakse pallo, niin se ei varmasti osu kylkeen. Lähtee vähän matalampi. Parempi se on silti laittaa ehkä eteen kuitenkin. Näkiks kukaan? Ei näin. Chippisäkkiä.